Hei ja tervetuloa tämän tarot-tulkinnan pariin, jossa katsomme suuren arkanan korteista vastauksia suuriin elämän kysymyksiin, suuriin asioihin, joita nyt elämässäsi tapahtuu, mitä on tulemana. Ja katsotaan ensimmäinen kortti, mitä tunnet itsestäsi. Täällä on kuu, sinä tunnet olevasi hämmentynyt, haavoittuvainen ja täynnä epäilyksiä. Kaikki ei kuitenkaan ole siltä, mitä näyttää, tai siltä, miltä sinusta tuntuu. Tunne pelkosi ja tee se, mikä sinua pelottaa joka tapauksessa, koska kaikki tulee menemään hyvin, juuri niin kuin kuuluukin. Odota jotain uutta tapahtuvan, kun teet asioita, jotka sinua jännittävät, jotka sinua hieman epäilyttävät, jotka ovat sinun mukavuusalueesi ulkopuolella. Ja näin jotain uutta odottamatonta ilmaantuu. Toivota se tervetulleeksi sinun elämääsi. On aika löytää mieleesi tyyneyttä, olipa se kuinka vaikea tahansa. Asiat voivat tuntua erityisen vaikeilta tai hämmentäviltä, mutta pysyttele rauhallisena. Ota hetki kerrallaan, ota päivä kerrallaan. Kun kuukortti ilmestyy, se voi viitata siihen, että elät parhaillaan epävarmuuden ja emotionaalisen tunteellisen hämmennyksen aikaa. Kun yhteys alitajuntaan ja intuitioon viittaa siihen, että tällä hetkellä saatat tuntea olevasi hieman eksyksissä tai irti sisäisestä itsestäsi, sinun yhteydestä itseesi, mutta se on nyt juuri oltava näin, sillä sinun on tunnettava tämä, jotta voisit tuntea myös, mitä on sen vastakohta, eli se yhteys itseesi ja se, että tiedät olevasi oikealla polulla, se, että tiedät olevasi oikeassa paikassa oikeaan aikaan tekeväsi oikeita asioita. Tämä on hyvä aika itse tutkiskelulle, itsesi löytämiselle. Silloin kun tunnet olevasi hukassa, on hyvä löytää itseään. Kuukortti ehdottaa, että sinun tulee luottaa intuitioon ja kiinnittää huomiota unelmiisi, uniisi, toiveisiisi, sisimpiin ajatuksiin opastuksen saamiseksi, joten istu hiljaa, ole hiljaa, kuuntele sisäistä ääntäsi, kuuntele sun sydämesi ääntä, älä anna sen vaimentuu, vaan ole hiljaisuudessa, istu, kuuntele. Sydämemme on se tunteidemme lähde siellä, se on se keskus, sydän keskus. Ja näin voit tällaiseen itsehoitoon, self-care, keskittää energiasi tällaiseen itsesi huoltamiseen, hoitamiseen, parannukseen, palautumiseen. Kaiken kaikkiaan kuukortti on muistutus sinulle nyt luottaa tunteidesi matkaan, kuunnella sydämesi ääntä ja uskoa sisäiseen itsesi ohjaukseen, sinun sisäiseen ääneesi, eli siihen, miltä sinusta nyt syvimmiltäsi juuri tuntuu. Sieltä löydät vastauksia. Katsotaan kortti 2, mitä sinä haluat eniten juuri nyt, ja täällä meillä on keisarikortti. Ja tässä kohdassa keisari ehdottaa, että tällä hetkellä haluat eniten menestystä, saavutuksia ja ehkä jonkin tärkeän miehen tukea tai vaikutusvaltaa, jonka uskot voivan auttaa sinua tässä tilanteessa. Ehkä tämä henkilö, mieshenkilö on isäsi, aviomiehesi, kumppanisi tai joku muu tärkeä mies sinun elämässä, joku jota katsot hieman ylöspäin. Sinä tarvitset hänen tukeasi sinun elämässäsi, sinä tunnet tarvitsevasi, joten pyydä ja kommunikoi tämä asia tälle henkilölle. Keisarikortti edustaa vakautta, rakennetta ja johtajuutta.
kun tämä kortti tulee näkyviin vastauksena kysymykseen, mitä haluan eniten juuri nyt, se viittaa siihen, että etsit tällä hetkellä järjestyksen kontrollin tunnetta elämääsi. Ehkä sinusta tuntuu, että kaikki on jotenkin huonosti pois kontrollista. Saatat etsiä nyt vahvaa perustaa tulevaisuutesi rakentamiselle ja haluat, että elämäsi peruspilarit on kunnossa ja keisarikortti osoittaa sinulle, että sinulla on kyky luoda tämä perusta itsellesi näiden sinulle tärkeiden ihmisten kanssa ja heidän tukensa avulla. Keisarikortti voi myös kertoa halusta saada valtaa, vaikutusvaltaa, auktoriteettia, olipa se sitten sinun henkilökohtaisessa elämässäsi tai urallasi. Tunne tarvetta vahvistaa itseäsi ja tehdä läsnäolosi tunnetuksi. Sinun ei ole nyt aika ujostella, vaan on aika ottaa tilaa anteeksi pyytelemättä. Tämä kortti vihjaa myös, että etsit jonkinlaista johtohahmoa, isähahmoa, henkilöä, joka voi opastaa sinua ja neuvoa sinua, kenties mentoria tai jotain tällaista henkilöä, jonka kanssa pystyt löytämään ratkaisuja yhdessä. On tärkeää muistaa, että keisarikortti edustaa myös kurinalaisuutta, päämäärätietoisuutta, vastuullisuutta. Sinun on ehkä otettava askel taaksepäin ja arvioitava, ovatko tekemäsi päätökset pitkän aikavälin tavoitteidesi mukaisia. Keisari muistuttaa sinua olemaan rationaalinen ja looginen päätöksenteossa ja olemaan tietoinen tekojen seuraamuksista. Sen, minkä taakseen jättää, sen edestään löytää. Kaiken kaikkiaan keisarikortti viittaa siihen, että etsit vakauden ja kontrollin tunnetta elämässäsi ja haluat sitä eniten juuri nyt. Ja nyt sinulla on kyky luoda se itsellesi. On tärkeää ottaa tietoisesti askeleita siihen suuntaan. On tärkeää ottaa vastuu omista päätöksistä ja olla vastuussa valintojen tuloksista. Katsotaan kortti numero 3. Mitä sinä pelkäät? Ja me saamme tornikortin. Sinä pelkäät, että maailmasi hajoaa, koet äkillisiä muutoksia ja häiriöitä, etkä tiedä mitä tehdä. Ehkä alitajuisesti olet etsinyt ratkaisua johonkin ongelmaan, mutta et aivan odottanut asioiden kääntyvän näin päälailleen, näin hajoavan. Käytä tätä muutosta mahdollisuutena uudelle alulle. Ei ole parempaa perustaa rakentaa elämäänsä kuin pohjalle. Pohja on tukeva pohja. Tornikortti voi edustaa äkillistä muutosta, mullistusta ja kaaosta, mutta älä pelkää. Kun tämä kortti tulee sinulle näkyviin vastauksena kysymykseen, mitä pelkään eniten juuri nyt, se voi viitata siihen, että tunnet tällä hetkellä uhkaavan asian lähestyvän jonkun tuomion tai tragedian, jonkin katastrofin, sairauden, jonkin ison ongelman, elämän mullistavan haasteen tulevan sinun suuntaasi. Nyt sinä pelkäät sitä. Torni osoittaa, että pelkäät turvallisuutesi puolesta ja koet haavoittuvaisuuden tunnetta. Tässä maailmassa siltä emme voi välttyä. Se on, mitä on. Ja me olemme tulleet tänne myös tuntemaan tätä haavoittuvaisuuden tunnetta. Ja tämä aika opettaa sinulle sitä. Tornikortti osoittaa, että edessäsi on vaikea tilanne, jota et voi hallita. On aika päästä irti siitä niin liiallisesta kontrolloinnin tarpeesta, mitä sinä et voi kontrolloida. Niin päästä irti siitä. Etsi hyväksyntää sinun tilanteeseesi. Sillä
Tämä tilanne on muutoksen ja kasvun katalysaattori, ja sinulla on kyky navigoida tämän läpi. Tämä tilanne vaatii sinulta sitä henkistä kasvua. Tämä on herätys sinulle ja tämä osoittaa, että sinun täytyy muuttaa näkökulmaasi tai tehdä vaikeita päätöksiä päästäksesi eteenpäin, mutta muista, että tämä vaikea tilanne menee ohi ja sinä tulet ulos vahvempana toiselta puolen. Katsotaan sitten kortti 4. Mitä sinulle tapahtuu? Täällä on ylipapitar ja ylipapitar kertoo sinulle, että sinulle on tulossa sellaista tietoa, salaisuuksia paljastuu. Sellaista tietoa, joka auttaa sinua tässä sinun tilanteessasi eteenpäin. Joten kuuntele sinun intuitiotasi. Sinä saat opastusta, ohjausta sisäiseltä ääneltäsi sekä niiltä henkioppailtasi. Eli mitä sinulle tapahtuu? Sinä saat tukea ja sinä voit luottaa siihen, että sinulla on ne turvaverkostot siellä apunasi, kun sinä teet päätöksiä. Sinä pääset käsiksi tällaiseen piilotettuun tietoon. Sinä tulet kokemaan itse tutkiskelun aikana oivalluksia. Sinä tulet oivaltamaan sellaisia asioita, jotka mullistavat sinun elämäsi positiiviseen suuntaan, hyvään suuntaan, niin että sinä et ole koskaan enää samanlainen. Muutos on hyvästä, joten anna niiden asioiden sortua, jotka ovat sortuakseen sinne pohjalle. Pohjalta on paras rakentaa se hyvä perusta, jota sinä kaipaat. Ja sinä saat siihen liittyen oivalluksia, sinä saat siihen myöskin tätä tietoa, mutta sinun on oltava kärsivällinen. Ajoitus ei ole aina oikea, kun sinä toivot, mutta jumalallinen ajoitus toimii. Joten vaikka sinulla ei ole kaikkea tietoa juuri nyt, niin luota siihen, että se tulee. Ja odota oikeaa hetkeä. Taos sitten, kun rauta on kuuma ja taos sitten kunnolla, kun se on kuuma. Ja katsotaan sitten kortti 5. Mitä on sinun vastassasi, mikä on sinua vastaan? Ja täällä meillä on onnenpyörä. Eli huonoa tuuria, huono tilanne tällä hetkellä johtuu myöskin siitä. Valitettavasti onnenpyörä on pyörähtänyt päälailleen sinun elämässäsi niin, että asiat eivät mene täysin haluamallasi tavalla. Vastuu tärkeistä päätöksistä painaa sinua. Sinun on tehtävä tuskallisia päätöksiä luopua jostain päästäksesi eteenpäin, mutta uskalla tehdä se, sillä on aika pyörättää onnen pyörää sinulle siihen suuntaan, että se tuo sinulle onnea. Muista, että onnen pyörä pyörii kyllä jatkuvasti ja vaikka se on sinua vastaan tällä hetkellä, se kääntyy aikanaan ja tuo sinulle onnea. Sinä voit auttaa sitä kääntymään vähän työntämällä sitä itse siihen suuntaan. Mikä tuo sinulle onnea sen sijaan, mikä sinua nyt vastassasi on tämä epäonni? Kaikki menee jotenkin päin honkia, mutta älä lannistu siitä. Älä lannistu, huomenna on jo uusi päivä, huomenna on jo uusi mahdollisuus. Mene hetki kerrallaan. Onnen pyöräkortti edustaa elämän syklistä luonnetta ja sen mukana tulevia ja sen mukana jatkuvasti muuttuvia sesonkeja. Kun tämä kortti tulee sinulle, kun kysymme mitä sinua vastaan on, se tarkoittaa sitä, että juurikin nämä ulkoiset olosuhteet, ulkoiset voimat toimivat sinua vastaan. Tällä hetkellä tuntuu siltä, että ei oikein tämä maailma ole sinun puolellasi. Mutta muista, että tämä tilanne ei ole pysyvä. Tämä on muuttuva. Kyllä, asiat ovat kääntymässä parempaan suuntaan. Ja näin on tärkeää, että pidät silmät avoinna ja työnnät sitä pyörää eteenpäin. Pidät mahdollisuudet avoinna. Eli menet sitten sitä uutta mahdollisuutta kohti, kun se avautuu. Ja katsotaan sitten kortti numero 6, viimeinen korttimme.
todennäköinen tulos sinun tilanteeseesi ja täällä on vaunukortti, joka on voittokortti. Tämä on erittäin hyvä merkki. Tämä tarkoittaa, että konfliktit päättyvät voittoon, haasteet päättyvät menestykseen. Sinä saavutat sinun tavoitteesi, joten jatka eteenpäin menemistä. Tämä on muutoksen, matkustamisen ja menestyksen aikaa. Ja matkustus tai tämmöinen muutto myöskin fyysisesti voi olla tässä nyt todennäköisenä tuloksena, että se auttaa sinua, niin kuin, et ole pelkästään henkisesti, emotionaalisesti jumissa, vaan olet fyysisesti jumissa. Ja se paikan muuttaminen voi myös nyt auttaa sinua muuttamaan sinun näkemystäsi, muuttamaan sinun elämäsi. Vaunukortti edustaa päättäväisyyttä, tahdonvoimaa ja kykyä voittaa esteet. Tämä kortti viittaa siihen, että olet tilanteessa, jossa pystyt saavuttamaan tavoitteesi omilla ponnisteluillasi ja päättäväisyydellä. Sinulla on valta käsissä, sinulla on valta hallita omaa kohtaloasi. Olet oman kohtalosi herra. Et anna kenenkään tai minkään estää sinua tai olla tielläsi. Sinä voit pyytää sen, mitä sinä halajat, ja sinulle annetaan se. Sinä voit pyytää, sinulle annetaan kolkuta, niin sinulle avataan. Tämä tarkoittaa sitä, että sinulla nyt on se avain kädessäsi, joten käytä sitä ja käännä sitä siinä lukossa, jotta sinä voit avata sen oven. Älä vain odota, että asiat tapahtuvat sinulle. Tämä tarkoittaa, että sinun täytyy sitoutua niiden tavoitteidesi saavuttamiseen. Ja et voi surkutella, että asioita ei ole tapahtunut niin kuin sinä haluat, kun sinä et ole niiden eteen sitten, kun avaat silmäsi ja näet sen asian niin kuin näin. Että ehkä sinä et ole tehnyt täysin oikeita asioita. Ehkä et ole tehnyt tarpeeksi asioita tai ehkä olet tehnyt paljonkin asioita, mutta oletko tehnyt niitä juuri oikeita asioita? Eli säästänyt sinun voimasi ja energiasi sen suhteen, mikä ei palvele sinua tässä tilanteessa. Ja keskitä sinun energiasi sinne, missä sinä saat, että tämä sinun todennäköinen tulos tähän sinun tilanteeseesi on se vaunu, voitto, on se, että sinä niinku keskität energiasi niihin asioihin, mihin sinä pystyt, missä sinä pystyt tekemään positiivisen muutoksen. Ja muuten siellä niin kuin hajoaa asioita sinun ympärilläsi, se tornikortti niin kuin näyttää, että siellä sortuu asiat, jotka ovat sortuakseen, mutta anna niiden sortua sinne pohjalle. Siellä pohjalta on hyvä rakentaa se sinun halajamasi, niin kuin tämä keisarikortti tässä edustaa, haluat peruspilarit kuntoon elämässäsi ja näin. Se onnistuu, kun sinä myöskin painat kaasua pohjaan ja annat näiden vaunujen viedä sinua eteenpäin. Se vaatii myös työtä, se vaatii sinnikkyyttä, se vaatii sitä, että sinun on aika ottaa elämäsi hallintaan ja ohjata se siihen suuntaan, johon haluat mennä. Vaunukortti rohkaisee sinua olemaan itse varma ja ottamaan huomioon tavoitteesi, työskentelemään lujasti niiden saavuttamiseksi. Luota vaistoihisi, pysy keskittyneenä, äläkä anna takaiskujen lannistaa sinua. Riittävällä ajovoimalla pystyt ylittämään kaikki esteet ja saavuttamaan tavoitteesi. Tästä sinua auttaa tämä salainen tieto, nämä oivallukset, joita sinä tulet saamaan. Onnen pyörä, joka pyörähtää viimeinkin tuoden sinulle sitä onnea. Ajattele, että sinä olet onnekas. Sinulla on onnea matkassasi ja myöskin täällä nämä sinun henkioppaasi, nämä sinun sisäinen äänesi, intuitiosi, sinun yhteytesi, juuriisi. Sinun yhteytesi sellaiseen tietoon ja sellaiseen niin kuin alitajuiseen, kollektiiviseen, että ehkä työstät myöskin osittain niitä kollektiivisia asioita siellä, mutta se on yhteisen hyvän puolesta ja sitä suuremmalla syyllä sinua nyt kannustetaan voimakkaasti
saavuttamaan ja ylittämään nämä esteet, saavuttamaan se sinun voittosi, mikä se sinun tilanteessasi nyt se sinun voittosi on, niin mieti se, mikä se on se sinun haluamasi lopputulos ja lähde menemään sitä kohti. Kiitos kun kuuntelit tämän tulkinnan ja toivottavasti siitä oli sinulle hyötyä ja iloa. Laita minulle terveisiä kommenttiosioon ja tilaa kanava, jos haluat lisää tällaisia tulkintoja nähdä. Nähdään taas seuraavassa.